Onko tää meidän 1000 tilaa spessu? Ei. Au. Sori randomi nainen. Hei Roope, no. Ostitko sitä Blista-kompaktia ikinä? En. Täällä olisi sulle yksi. Oo, oh, kimi. Missä se on? Mä tuun räjäyttää sen, kun Roope pääsee. Et vittu räjäyttää sitä, mä tuun räjäyttää sun asunnon. Roope, missä päin sä oot? Mä lähden tulee sua vastaan. Mä oon täällä vitun isolla uimarannalla. Aa, joo, tuolla. Kun mä tiedän, missä sä asut, mä voin tulla polttamaan sun sohvan, jos mä haluun. Sä oot nukkunut tässä sohvalle jo. Niin on, mutta se ei silti estä mua polttamassa sitä sohvaa. Ei, mutta se on menossa joka tapauksessa polttoon sen jälkeen. Sick burn! Mä tulet nukkuu sun sänkyys, et mitä se on nää. Ihanaa vitun blista. Ihanaa. Siis... Mä en viitti nyt loppu vähän kesken. Menee maine. Mikä maine? Ei sulla ole maine. Mikä maine nimenomaan. No ihan hyvä, ettei oo mitään. Ei oo mitään merkittävää. Ei oo paineita. Santulla on paineita. Se mitä mitään mainetta yllä. Niin se on niinku paljastunut kasvunsa. Au. Mun ovi! Mun ovi! Niin saatana. Ei, ei saa ampua. Tämä saatana kostetaan. En tykkää. En tykkää. Kohta tulee 50 kaliberinen luoti takaraivoon. Miltä tunnustaa, Mikko? Mikä se sun idea nyt oli tässä? Tää nimittäin esimerkiksi on erittäin tylsää. Oh, hiljaa, mä vielä tapaan sut. Mun oven takia. Mitä vittua yes! Poliisi tekee? Mihin vittuun perustuu, että se kääntyi vaan mun eteen? Joko siis on mun perässä? Oliko siis? Tää on niinku sähköautojen taistelu, maailman hiljaisin takaa ajo. Blista Compact on too hot to modify. Oikeesti. Jep, ja kun mä koitin viedä sitä tonne yöpaikkaan, yes. Niin se sanoi, että itäs been stolen tätä tracker, eli se pitää ostaa. Mitä yes. Vittua? No niin, se on niin harvinaisuus ja himoittu. 42 tonnia maksaa. Maksan omastani. Ihan sama mä ajan tällä viin kauan kun tää on mulla. Noniin, hyvä päätös. Ja ostan se sit joskus. Ei sillä, että mulla on vaan 75 tonnia jäljellä tätä rahaa, kun mä ostin sen vitun grenade launcheri, kun mä sain sen. Ai niin, paljon se maksaa. Katos siitä johonkin. Ei helvetin vittu, mihin mä joudun? Sä joudut miksi kuolemaan. Ai, se saa level 60. Joo, mutta paljon se maksu. En minä kattonut yhtään. Joku reilu 100 tonni. Niin mä muistan. Ups. No en mä ainakaan noita poliiseja noin saa pois, että mä törmään niitä autoja. Ai ja säkin hoksasit. Joo. Mitä te teette? Mä jahtaan no. Mikkoa, koska se tuhos oven mun autosta. Niin, se haluaa upottaa sen 50 kaliberisen luodin mun takaraivoon. Tai sit mä voin tehdä vaan vaihtoehtoisesti näin. Ei näin. Mitä vittua? No, pakko katsoa sitä vetää täällä pistoolin. Tämä ei oo 50 kaliberinen pistooli. Tuo on 50 kaliberinen pistooli. Aha. Ai. Se vaan taas päätti ottaa ilmaa. Ha! Noin. Ootko sä nyt tyytyväinen? On. Nyt me voidaan siirtyä seuraavaan asiaan. I need a double cheeseburger and hold the letters. Don't be front, some no seats and the banana bean up in this drive-thru, order for two, I got paying for another nine like my shoe, I need some chicken up in here, in this whistle, position my whistle. En muista enää. Joo. Kun se muistaa ulkoa vieläkin, kun sitä pänttää silloin niin paljon. Se yksi jätkä mene lisää siihen yhdessä kohdassa. Big Mac. Big Mac, I need a double cheeseburger and hold the letter. Mä haluan sun kyytiin, sä oot nopeempi. Haista paskaro. Ei musiikkia! Aha, mullapa voi olla.
Ei. Tätä ei tuu mitään. Eipä mä voi olla sun musiikki nytte. I see trees of green. Varo, nyt tulee tekijänoikeus. Mulla ei oo tarpeeks räkäinen ääni vaan siihen. Ei mullakaan. Pitää polttaa pari askia enemmän röökiä, niin ehkä sit... Ne ja juo pari pullaa viskiä enemmän kanssa. Niin. Niin, perus viikonlopun jälkeen. Niin, sitten ois sulle. Herää aamulla sänky. Sitten on sille, avaa ikkuna, kahtoo sinne. Sitten on sille, I see trees of green. Sitten joku tuli, no shit, myself. What a wonderful world. Tästä me voidaan pysyä vaan tässä GTA soundtrackissa. Tätään, in a burning heart. Just about to burst. Tai sitten vaan, hei, Santtu, laitapa ihan äkkiä varten. El Sonidito, voiko olla? Los Santos Rock Radio, ihan tadää! In a burning heart! Oh, shit! Mihin se pyörä katos? Mitä vittua? Se on täällä yllänä mun kanssa se pyörä, mutta... In a burning heart! Miten hyvä, kun molemmat yhtä aikaa vaan päästään irti sieltä. Miten sä pääsit sinne ylös? Mä lensin vähän pitemmälle. Mulla näkyy, että sä putosit sieltä alas mun kanssa. Oi oi. A connection to the session lost to the one unknown network, girl, thanks. Sä oot vielä mun kyyissä. Sitten sä pysähdyt, mä hyppään pois. En mä tiiä. Sä et saa nyt pysähtyä ikinä. Niin. Älä pysähdy, ja sit kun mä liitin sinne uudestaan, mä saatan nähdä klooni. Aika helvetin hyvä suhteen. Mä ven täällä aika riskaabeleja ja hyppyjä. Eli jos mä vien lipat, niin sinähän käypi sama homma. Jap. Vittu! Ja sä vedit lipat. Mä vedin lipat. Roopen klooni katosi. No. Niin kun Roope joinas, niin se lähti. Se vaan otti ja lähti. Katosko se niinku Pieru Saharaa? Joo, sen. Looking for a heartbeat. Se ei siis sydämme sykettä. Se on niinku... Toi sopisi johonkin teho-osastolle biisiksi. Tai sitten sydämen viemään. Sydämen viemää. Mikä se on? Etkö nää tiedä mikä on sydämen viemää? Siis lemmen vievää vai sydämen asialla? Kumpaa se tarkoittaa? Fuck. Se oli vähän molempia. Se oli vähän molempia. Vittu Mikko tietää näitä poltteja. Niin Mikko tietää.